kysymään, että onko täällä vielä näitä tämmöisiä, kun tää oli silloin, kun oli vaan kaikki Suomen markoilla laskettiin. Ettei se nyt enää niin kuin tänä EU:n aikana ole. Niin tässä on näitä tutun näköisiä. Hirveän tutun näköisiä. Että näitä on ollut niin kuin laidasta laitaan muovituotteita paljon. Ja sitten ne on ollut niin kuin täydellisiä. Siis en ole teollisuudesta poistettu, käytettyjä teollisuudesta. Että ne on niin kuin vaan kertakäyttöisiä kuljetusastioita, että niistä tuodaan jotain tavaraa teollisuuteen. Ja sitten ei saa hakenut tämmöistä puhdistettavaksi pestämäksi, niin että se pestään puhtaaksi ja myydään käytettynä. Ja tämmöistä on niin kuin oma kotitalous voinut harrastaa maaseudulla, niin kuin maalla. Ja tämä sitten vaan sitä, että nykyään niin paljon kuin kuulee eläkkeellä näitä sanoja, kun kierrät, että se ympäristöä pitäisi suojella ja sitten, että mukaan muovia, että olisi haitallista ja kaikkea tämmöistä kuulee. Niin kuin kaiken näköistä, kun kuulee lääkkeellä, niin ei niihin itse niin kuin mitään mielipidettä tule muodostettu tämmöisiä uutisia, että mikä totuus siellä sitten on takana, jos ne niin kuin uutisaiheita on, koska tämä on niin kuin Googlen sivu, että paljonko tämmöistä muovitavaraa on valmistettu, joka on niin kuin teollisuuskäyttö, ruokamuovia, että sillä tuodaan niin kuin tavaraa jonnekin tehtaaseen, että tehdas valmistaa niin kuin tuotteita, leipomo esimerkiksi, leipomo, elintarviketeollisuus. Nämä on meidän yrityksiä saanut tämmöistä käytettyä koko ajan, että se isä on osannut hakea tätä teollisuutta, että mistä Suomesta autolla löytää semmoista, kun teollisuudessa ei ole tilaa säilyttää tämmöistä käytettyä enää, niin meillä on ollut sitten se yritys, että me ollaan kierrätetty sitä hinnoittelemaan Suomen markoiksi ja sitten on kesällä tämmöistä torikauppaa sitten pyöritetty sit pienessä mittakaavassa. Et siinä on sitten oppinut tätä värikkäitä muovituotteita, niin pakkaa autoa ja ottaa mukaan niinku sen verran, mitä haluaisi niinku myydä, mutta se ei ole koskaan ollut sit tervetullut tuote, että se on tosi vaikea myytävä. Henkilökohtaisesti, kun olen ollut ihan rehellisessä töissä, niin olen pettynyt paljon, että miksei tämä kelpaa, kun tämä on niin hyvä idea. Et nämä on eri litraa betonia, kannellisia ja hirveän hyviä. Kukaan sitten tietää, missä niitä voi käyttää. Ennen sitä sen sangan ja ton rullan ja sitten tämä kannet ja kaikki, niin nämä on semmoiset, että niitä menee sisäkkään vaikka kuinka moi kappale. Ja ne on aika painavia sitten tämmönen ämpäripino, kuinka paljon niitä ämpäriä laitetaan päällekkäin, niin se on painava, raskas, siirrettävä. Ja tässä on niin kuin
itse näitä hitti silloin saavia, 50 litraa saavia, kannellista saavia ja sitten näitä vienyt tietysti kanisterikin avannut siihen, mutta ämpäreet oli eri kokoisia, että se oli hitti tämä kotiviinin valmistaminen, että niihin saa reijän kanteen porakoneella näihin kansiin ja sitten vesilukkoja tiiviistä maahantuojalta ja yrittää myydä torilla sitten tätä muoviastia kierrätettyä, että siihen voidaan niin kuin valmistaa kotiviiniä, että se on ruokamuovia. Tässä on nyt sitten tämä tuttu suomalaisten tuttu muoviämpäri. Mutta sitten oli näitäkin, että Hanna tilatti ulkomailta edustajalta Ruotsista, joka edusti hanoja, muovihanoja, niitä ämpäri asennettiin kansian saaveihin ja tynnyreihin, muovitynnyreihin. Ja Hanna asennettiin. Tehtiin porakoneella ja porakone sitten on se työkalu, millä reikä tehdään, niin se on sama kuin linnunpönttöön tehdään reikä, se lauta pönttöön, että siihen tehdään reikä linnunpönttöön ja sillä saa tämmöisen muoviämpärireijän, myös muovitynnyreijä, niin saa hanoja. Että isällä on joku asiakas ehdottanut tätä. Että hän on aina sitten keksinyt uusia ideoita, ketä hän on tavannut niin asiakasta, asiakkaita, niin ne sitten on näitä hänen yrittäjän virityksiä, mistä hän on idean saanut. Et mä oon vähän hänen poikana seurannut kotona, kun on käynyt. Et ja tämmöisiä meillä sitten oli kerran tässä Varsinais-Suomessa, niin käytetty kiinalaisia. Missä on ollut ruokaa tuotu maahan. Oliko ne nyt herkkusieniä, suolattuja herkkusieniä tuotu maahan, tämmöistä kiinalaista muovia. Ja näissä oli tämmöiset pienet kahvat, muovikahvat ja kierrekansia. Ja mulle ei sitten niinku sitä ole itsellä, että mitä asiakas on niinku tehnyt, vaan välillistä tavaraa käsitellyt, varastoinut ja siirrellyt siellä vanhempien kotona, että mä oon sitä myymässä niin kuin lähinnä ollut, että siinä on niin kiirettä, että ei siinä tarvitse tietää mitä, mihin asiakas sitä niin kuin käyttää. Että se on tosi kiireistä, ainakin silloin kun oli kesätoriin, niin siinä on tavaran välittäminen vaan. Auton käyttöä ja kauheasti autoajamista ja tätä pitkiä matkoja kesätorille, niin se on niitä asioita ollut siis terveenä nuorena, kun töissä viitti käydä. Niin se on silloin ollut mielenkiintoista silloin, mutta nykyään tän EUn aikana niin on hyvin paljon tullut tätä negatiivista, että on, niin kuin pitäisi ympäristöä suojella. Ja mukaan muovitavara saastuttaa valtameret ja kaikki, niin ei se nyt ihan varmaan ole kuin joku päivän uutisaihe. Että ei se nyt tuolla myyntiasioissa mitään paina kuitenkaan, että jos joku sitä tavaraa kaipaa, että mistä näitä saa. Aina asiakas jostain sitten maksaa, että hän tarvitsee sitä tavaraa. Tuskin hän nyt valtamerta menee puhdistaa, että saaksia muovituotteita. Ja tämä on meillä ollut tosi vaikea myytävä. Siis, työmäärään nähden niin ei ole kiitollinen asiakas ollut, vaan hyvä kun on päässyt eläkkeelle, että on saanut lopettaa sen sairauden takia, ettei ole semmoista mahdollisuutta enää nykyaikana jatkaa sitä myyntiammattia. Tämä on ollut tavallaan Suomessa totta, että
suuri kysyntä. Et se on ollut tämmönen, onko se nyt sit alkanut 80-luvulla siellä vai 70-luvulla jo. Et silloin ihmisillä on ollut paljon tätä 90-luvulla ja tätä Suomen markkojen käyttöä. Syntymäpäivä 51 vuotta, niin eihän se mihinkään häviä se muistista, että on osannut tämmöistä työtä, niin kuin että lajitellaan muovituotteet, varasto eri kokoisia ja kannellisia kaikki, ja missään ei niin kuin tavallaan ole semmoista ongelmaa, että se olisi rikki näistä, että olisi 100 kappaleet pelkästään rikki.